Maailman hurjin vuoristorata. Mikäs toi on? Mikäs se kysymys olikaan? Allway keskuspölyn imuri. Niin uuteen kuin vanhaankin asuntoon. Allway, maailman hurjin vuoristorata. Allway keskuspölyn imuri. Niin uuteen kuin vanhaankin asuntoon. Allway, maailman hurjin vuoristorata. Allway keskuspölyn imuri. Niin uuteen kuin vanhaankin asuntoon. Mikä on maailman hurjin vuoristorata? Mikäs toi on? Yes! Mikäs se kysymys olikaan? Allway keskuspölyn imuri. Niin uuteen kuin vanhaankin asuntoon. Mikä on maailman hurjin vuoristorata? Mikäs toi on? Mikäs se kysymys olikaan? Allway keskuspölyn imuri. Niin uuteen kuin vanhaankin asuntoon. Allway, maailman hurjin vuoristorata. Allway keskuspölyn imuri. Niin uuteen kuin vanhaankin asuntoon. Allway, maailman hurjin vuoristorata. Allway keskuspölyn imuri. Niin uuteen kuin vanhaankin asuntoon. Mikä on maailman hurjin vuoristorata? Mikäs toi on? Yes! Mikäs se kysymys olikaan? Allway keskuspölyn imuri. Niin uuteen kuin vanhaankin asuntoon. Mikä on maailman hurjin vuoristorata? Mikäs toi on? Mikäs se kysymys olikaan? Allway keskuspölyn imuri. Niin uuteen kuin vanhaankin asuntoon. Allway, maailman hurjin vuoristorata. Allway keskuspölyn imuri. Niin uuteen kuin vanhaankin asuntoon. Allway, maailman hurjin vuoristorata. Allway keskuspölyn imuri. Niin uuteen kuin vanhaankin asuntoon. Mikä on maailman hurjin vuoristorata? Mikäs toi on? Yes! Mikäs se kysymys olikaan? Allway keskuspölyn imuri. Niin uuteen kuin vanhaankin asuntoon. Mikä on maailman hurjin vuoristorata? Mikäs toi on? Mikäs se kysymys olikaan? Allway keskuspölyn imuri. Niin uuteen kuin vanhaankin asuntoon. Allway, maailman hurjin vuoristorata. Allway keskuspölyn imuri. Niin uuteen kuin vanhaankin asuntoon. Allway, maailman hurjin vuoristorata. Allway keskuspölyn imuri. Niin uuteen kuin vanhaankin asuntoon. Mikä on maailman hurjin vuoristorata? Mikäs toi on? Yes! Mikäs se kysymys olikaan? Allway keskuspölyn imuri. Niin uuteen kuin vanhaankin asuntoon. Mikä on maailman hurjin vuoristorata? Mikäs toi on?
Mikä se kysymys olikaan? Allway keskuspölyn imuri. Niin uuteen kuin vanhaankin asuntoon. Allway, maailman hurjin vuoristorata. Allway keskuspölyn imuri. Niin uuteen kuin vanhaankin asuntoon. Allway, maailman hurjin vuoristorata. Allway keskuspölyn imuri. Niin uuteen kuin vanhaankin asuntoon. Mikä on maailman hurjin vuoristorata? Aika paha. Mikäs toi on? Yes! Mikä se kysymys olikaan? Allway keskuspölyn imuri. Niin uuteen kuin vanhaankin asuntoon. Mikä on maailman hurjin vuoristorata? Aika paha. Mikäs toi on? Mikä se kysymys olikaan? Allway keskuspölyn imuri. Niin uuteen kuin vanhaankin asuntoon. Allway, maailman hurjin vuoristorata. Allway keskuspölyn imuri. Niin uuteen kuin vanhaankin asuntoon. Allway, maailman hurjin vuoristorata. Allway keskuspölyn imuri. Niin uuteen kuin vanhaankin asuntoon. Mikä on maailman hurjin vuoristorata? Aika paha. Mikäs toi on? Yes! Mikä se kysymys olikaan? Allway keskuspölyn imuri. Niin uuteen kuin vanhaankin asuntoon. Mikä on maailman hurjin vuoristorata? Aika paha. Mikäs toi on? Mikä se kysymys olikaan? Allway keskuspölyn imuri. Niin uuteen kuin vanhaankin asuntoon. Allway, maailman hurjin vuoristorata. Allway keskuspölyn imuri. Niin uuteen kuin vanhaankin asuntoon. Allway, maailman hurjin vuoristorata. Allway keskuspölyn imuri. Niin uuteen kuin vanhaankin asuntoon. Mikä on maailman hurjin vuoristorata? Aika paha. Mikäs toi on? Yes! Mikä se kysymys olikaan? Allway keskuspölyn imuri. Niin uuteen kuin vanhaankin asuntoon. Mikä on maailman hurjin vuoristorata? Aika paha. Mikäs toi on? Mikä se kysymys olikaan? Allway keskuspölyn imuri. Niin uuteen kuin vanhaankin asuntoon. Allway, maailman hurjin vuoristorata. Allway keskuspölyn imuri. Niin uuteen kuin vanhaankin asuntoon. Allway, maailman hurjin vuoristorata. Allway keskuspölyn imuri. Niin uuteen kuin vanhaankin asuntoon. Kaalisoppa. Chateaubriand Pariisin perunoilla. Mitähän täällä sitten on niin raikasta ja puhdasta. Mutta siellä onkin Elixir ilmanpuhdistin. Se suodattaa pölyt ja kärryt. Tosi nerokasta. Kumpa ihmiset ymmärtäisivät, kuinka tärkeää puhdas ja terveellinen sisäilma on. Allway-tuotteilla sen teet. Tosi nerokasta. Terveellisen ilman puolesta. Jää hyvästi sinä iänikuinen pölyn levittäjä, perässä vedettävä, äänekäs sotaratsu.
Koe uudenlainen imurointielämys. Allway-keskuspölynimurilla on ilo imuroida. Sen saat helposti valmiiseenkin kotiin. Meiltä K-Raudasta. Mitä ihmettä toi asentaa tähän vanhaan asuntoon? Tämähän on meidän pölypeikkojen koti. Kaikki pois keskuspölynimuri imaisee pienimmätkin pölypeikot talteen äänettömästi. Hankin nyt kaikki pois keskuspölynimuri lähimmästä K-Raudasta. Nyt kaikki pois keskuspölynimuri valmiiseen kotiisi päivässä. Käy kysymässä lisää lähimmältä kaikki pois myyjältä ja voit voittaa muun muassa unelmiesi kaukomatkan. Kaikki pois. Mitä ihmettä toi asentaa tähän vanhaan asuntoon? Tämähän on meidän pölypeikkojen koti. Kaikki pois keskuspölynimuri imaisee pienimmätkin pölypeikot talteen äänettömästi. Kaikki pois sekä uusiin että vanhoihin asuntoihin. Nyt kaikki pois keskuspölynimuri tarjoushintaan Viitostien K-Raudoista. Jää hyvästi sinä iänikuinen pölyn levittäjä, perässä vedettävä, äänekäs sotaratsu. Koe uudenlainen imurointielämys. Allway-keskuspölynimurilla on ilo imuroida. Sen saat helposti valmiiseenkin kotiin. Mitä ihmettä toi asentaa tähän vanhaan asuntoon? Tämähän on meidän pölypeikkojen koti. Mulla on liukas ja kulmaton putkisto. Ja mulla on tämmöiset siepparit isoja roskia varten. Älä yritä. Me rakastetaan pölyä ja läpäistään kaikki imurit. Ennenhän ne varoitti äänellään, kun ne käynnistyy. Kaikki pois keskuspölynimuri imaisee pienimmätkin pölypeikot talteen äänettömästi. Kaikki pois sekä uusiin että vanhoihin asuntoihin. Mitä ihmettä toi asentaa tähän vanhaan asuntoon? Tämähän on meidän pölypeikkojen koti. Kaikki pois keskuspölynimuri imaisee pienimmätkin pölypeikot talteen äänettömästi. Kaikki pois sekä uusiin että vanhoihin asuntoihin. Jospa sinullekin oma Allway-keskuspölynimuri.